No hei, luontoon on hyvä tulla maadoittumaan, vaikka olisi ihan vaan läheinen järven ranta. Mulla ainakin toi mieli on semmonen, että se välillä niin kuin menee ties mihin suuntiin ja on semmonen niin kuin rauhaton ja semmonen, niin se pitää välillä aina niin kuin pysäyttää ja täällä se onnistuu parhaiten. Ja täällä nämä elementit, niin kuin taivas ja järvi tässä ja rantakalliot ja aurinko paistaa ja näin, niin jotenkin rauhoittaa. Tuntuu semmoiselta niinku, täällä asiat on niinku pysyviä ja semmosia niinku, kaikki on paikallaan siellä luonnossa, että se on jotain muuta kuin se semmonen niinku vaelteleva mieli. Mä ajattelin puhua vähän semmosista asioista, mitä mä oon läpikäynyt tässä tyyliin 1,5 vuoden aikana. Mä oon läpikäynyt aika isoja juttuja. En tiedä onko näkynyt päälle päin, mutta sisäisesti on ainakin tuntunut kyllä. Mä oon läpikäynyt yhden ison elämänmuutoksen ja siitä alkaa nyt olla 20 vuotta aikaa ja silloin mä raitistuin. Siinä vaiheessa elämääni mä olin nuorena ja pöljänä ihmisenä päätynyt aika huonoon jamaan niin kuin itteni kanssa siinä ja se piti vaan saada niin kuin loppumaan se touhu ja pää selväksi ja niin kuin mieluiten pysyvästi. Ja mä sain siihen sitten yhteiskunnan apua ja se meni hyvin, mä oon edelleen sillä samalla tiellä ja nyt jos luoja suo ja viskaalit sallii, niin tänä syksynä mulla tulee sitten tasan 20 vuotta selvää kaalia ja se on tosi hieno juttu ja se on mahdollistanut sitten tosi paljon niin kuin asioita mun elämässä ja se on semmoinen iso vedenjakaja niin kuin mun elämän kaaressa, että kaikki asiat on niin kuin tavallaan joko ennen sitä tai sitten sen jälkeen ja no siinä sitten sehän on siis kauhean iso savottaja, se on niin kuin aika vaativa homma. Sen takia niin monet epäonnistuu siinä, että siinä niin kuin pitää ensinnäkin tulla niin rehelliseksi kuin pystyy, niin kuin lähinnä itselleen. Ja sitten siinä täytyy niin kuin penkoa sitä persoonallisuutta, niin kuin, että mikä siellä nyt itse asiassa niin kuin sit aiheuttaa semmoista kitkaa. Ja sillä lailla, että se on kauhean semmoinen niin kuin iso projekti. Ja niin kuin just sen takia mä varmaan niin kuin koen sen semmosena isona vedenjakajana mun elämässä, että ennen ja jälkeen tavallaan, että siinä on niin kuin, vähän niin kuin uusi ihminen syntynyt tavallaan siinä projektissa ja tietyllä tavalla niin kuin tullut omaksi itekseen ja sillä lailla sitä voisi kuvailla niin kuin monellakin tavalla, mutta kumminkin. Ja no siinä sitten elämä oli kauhean semmoista niin kuin nousujohteista pitkään, että mä tapasin mun vaimon, vuosi siitä eteenpäin mentiin kihloihin, vuosi eteenpäin mentiin naimisiin. Mä opiskelin uuden ammatin, mä aloitin uudenlaisessa työssä ja sain siellä niin kuin pikkuhiljaa semmoista vähän niin kuin lisävastuuta ja lisäliksaa ja semmoista ja kaikki meni hienosti ja sitä jatkui niin kuin toistakymmentä vuotta sitten. Ja no mä lopulta sitten kyllä niin kuin väsyin siihen työhön ja se oli silloin 2019 syksyllä, kun sitten otin loparit ja hain eräopaskouluun ja sillä lailla. Ja no siellä eräopaskoulussa ei avautunut mitään sit semmoista suurta niinku juttua tai semmoista visiota, niinku, että tekisin sitä hommaa tai näin, mutta se meni kumminkin ihan smoothisti sitten, koska siihen aikaan mun kanavalla lisääntyi liikenne niin paljon, että mä pystyin sitten niinku olemaan sen varassa, että mä teen niinku videoita ja mun ei ole tarvinnut sitten niinku miettiä muihin hommiin työllistymistä tässä ja se meni ihan niinku smoothisti kaiken kaikkiaan sit vielä sekin käänne siinä, mutta sitten pitkä rauhallinen jakso elämässä päättyi sunnuntaina 24. päivä lokakuuta 2021 illalla, kun putos pommi, että me erotaan vaimon kanssa ja se tuli ihan vastapalloon se asia. Mulla mä en tiennyt niinku mitään tämmöisestä, mä en ollut onnistunut huomaamaan mitään niinku varomerkkejä tommosesta ja en ottanut kauhean hyvin sitä, että mä menin niinku shokkiin siitä. En nukkunut vissiin 3 vuorokauteen juurikaan siinä ja en syönyt tyyliin 5 päivään, 7 päivään, että meni niinku koko systeemi tavallaan ihan sekaisin niinku ja se rupesi näyttämään vähän huonolta jo se toiminta siinä, mutta sitten sitten joku semmoinen selviytymismoodi kumminkin kytkeytyi niinku päälle. Se varmaan niinku se stressi jotenkin löi yli tietyllä tapaa. Sitten mä aloin niinku nukkumaan ja välillä oli jopa ihan nälkä ja söin kumminkin sitten jotakin
vaikka ei olisi ollut nälkäkään. Ja ne sai nämä niin kuin perusasiat kuntoon siinä, niin sitten pääsi se niin kuin paraneminen ja se sen tilanteen hyväksyminen ja semmoinen niin kuin alkamaan siinä. Ja hyvin nopeasti siinä sitten mä päätin, että joo okei, nyt tuli tämmönen, mutta että mä en tähän niin kuin lannistu ja mun elämä ei tähän lopu tai mitään, että eteenpäin vaan ja semmoinen kauhea niin kuin drive päälle ja sillä lailla, että no se tietyllä tapaa varmaan niin kuin suojeli mua niin kuin ajattelemasta ja vellomasta siinä kaikessa, mutta kyllähän niin kuin sitä semmoista pahaa oloa ja sitä tilannetta olisi varmaan kumminkin kannattanut sietää vähän enemmän, että kauhea kiire oli niin kuin sit eteenpäin ja pois siitä tilanteesta ja sitten tapas siinä niin kuin uusia ihmisiä ja kyllä mä niille niin kuin kerroin ihan rehellisesti, että mikä mun tilanne on ja ei siinä mitään, mutta ettei ne nyt kauhean hyvin kyllä mennyt ne jutut ja siitä vaan sitten siitä lähti niin kuin ihmeellisesti semmoinen niin kuin piinallisen pitkä jakso, että mun oli vaikea niin kuin saada semmoista tasapainoa, semmoista oikeaa niin kuin rauhaa itteeni, että jotenkin niin kuin levoton useasti ja semmoinen niin kuin jotenkin ahdistunut ja levoton ja semmoinen, niin kuin, että sitten nyt tässä mä niin kuin tajuan, että se ero niin kuin käynnisti jonkun semmoisen niin kuin isommankin, ehkä mitä onko keski-kriisi, jonkun tämmöisen kumminkin kriisin niin kuin oman itteni kanssa sillä lailla, että mun on niin kuin pitänyt kauheasti niin kuin miettiä taas niitä semmoisia samoja juttuja kuin silloin 20 vuotta sitten niin kuin omasta itsestä ja niin kuin käydä läpi asioita ja sillä lailla, että kuka mä niin kuin oon ja mitä mun pitäisi tehdä ja siis sillä lailla, että ihan ihmeellinen semmoinen niin kuin juttu niin kuin lähti pyörimään siitä erosta ja mä en ole sillä lailla mitenkään pahoillani siitä erosta ollut pitkään aikaan enää ja sillä lailla, että siitä mä niin kuin tavallaan just päättelin, että se varmaan lopulta niin kuin kyse on jostain muusta kuin siitä erosta, että se on niin kuin jatkunut niin pitkään se semmoinen niin kuin hankaluus jotenkin niin kuin oman itsensä kanssa ja sillä lailla, että joo. Mut joo, kyllä tämä on pistänyt todella niin kuin miettimään tämä niin kuin vaihe elämässä ja jotenkin se semmoinen, että sitähän voi elää niin kuin pitkiä aikoja niin kuin sillä lailla, että sitä luulee, että no nyt mä oon niin kuin selvittänyt tämän elämän mysteerin, että miten nämä niin kuin hommat toimii ja niin kuin tällä lailla mun pitää niin kuin elää ja sitten kaikki menee hienosti ja sillä lailla sitten se niin kuin romahtaa se juttu ja sitten sä oot ihan niin kuin sillä, että mitä, ei tämän pitänyt näin mennä ja voi olla tosi vaikea niin kuin hyväksyä semmoista, niin kuin, täytyy taas niin kuin jotenkin koota itsensä niin kuin uudestaan ja miettiä kaikki jutut uudestaan ja sillä lailla niin kuin tosi jotenkin, no ei mullakaan nyt siis tässä nyt mitenkään niin kuin liian usein tämmöisiä ole tullut, että tosiaan edellisestä isosta myllerryksestä on se 20 vuotta, että ei nyt siitä voi valittaa, mutta jotenkin mä olin kumminkin siinä välissä sitten jo niin kuin tottunut siihen ajatukseen, no tämmöistä tämä mun elämä on ja tää on tämmöistä rauhallista ja niin kuin mä oon niin kuin ihan rauhallinen ja kaikki on ok ja sillä ja jouduin sitten pettymään, että tommonen niin kuin juttu kun tuli, mikä heilautti mun niin kuin elämää oikein kunnolla, niin sitten selviskin, että en mä niin kuin ollutkaan niin jotenkin sitten valmis itteni kanssakaan kuin mitä mä olin ajatellut. Joo, mä en tiedä, onko tässä tarinassa nyt varsinaisesti mitään opetusta, mutta mä nyt halusin jakaa tämmöisen
käännekohdan mun elämästä. Ja varmasti on ihmisiä, ketkä just nyt läpikäy jotakin isoja asioita, niin mä oon hengessä mukana. Mä niin tiedän, miltä teistä tuntuu. Sen kun muistaisi aina välillä palauttaa mieleensä, että asiat elämässä on meillä loppujen lopuksi vaan lainassa, eikä niiden pysymisestä ole mitään varmoja takeita olemassa kenelläkään, ja ei pitäisi liikaa ripustautua mihinkään yksittäiseen asiaan ainakaan. Mutta kai se on ihan inhimillistä, että sillä ei voi kuitenkin joskus käydä. Tärkeintä on kai, että nousee vaan aina ylös sitten ja niistä elämän kolhuista huolimatta jaksaa uskoa siihen, että parempia asioita on edessäpäin.